Moi. Presidentinvaalikampanjan aikana mä tapasin valtavasti porukkaa ympäri maan ja aika monet heistä kutsuin sitten tänne eduskuntaan kahville. Nyt mä olen varannut tämän vaatimattoman tilan, koska tänään kohta tulee ensimmäinen 15 hengen ryhmä presidentinvaalikampanjan aikana tapaamiani ihmisiä tänne kanssani kahville. Tämä tilahan on jokaisen kansanedustajan käytettävissä, mutta mä olen joutunut varaamaan seuraavaksi 3 viikoksi tämän tilan ihan itselleni, koska sen verran oli niitä ihmisiä, joille lupasin kampanjan aikana, että kutsun heidät kahville eduskuntaan. Vitsi, ei ole totta. Nyt pitää sanoa, että nyt tämä BenTV tehdään vähän niin kuin viikko etukäteen, koska tänään on vasta 15. päivä helmikuuta, mutta teknisistä syistä ensi perjantaina ei ole mahdollisuutta tehdä BenTVtä. Niinpä vähän koskettelen yhtä politiikan aihetta, mutta sitten pari epäkorrektia vitsiä. Tänä aamuna keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko ilmoitti, ettei pyri enää seuraavassa puoluekokouksessa jatkamaan keskustan puheenjohtajana. Minun mielestäni keskustan huono menestys erilaisissa vaaleissa ei johdu Annika Saarikosta. Päinvastoin, mä pidän häntä yhtenä Suomen tämän hetken taitavimmista poliitikoista. Hän puhuu erittäin hyvin, hän perustelee hyvin omat ja puolueensa kannat, hän perehtyy asioihin, hän hallitsee asiat. Saarikon päätöksellä on omat taustansa ja hän ilmoitti samalla myös iloisesta perheuutisesta, eli kesällä odottavat vauvaa perheeseen. Tietysti olen iloinen hänen puolestaan tästä perheuutisesta. Annika Saarikon tiedotustilaisuudessa tuli kuitenkin esiin 2 sellaista näkemystä, joista olen hänen kanssaan eri mieltä. Ensinnäkin, sikäli kun oikein kuulin, hän sanoi, että Olli Rehniä äänesti presidentinvaaleissa noin 15% ihmisistä, eli hyvin moni sellainen, jotka eivät ole aikaisemmin äänestäneet keskustaa. Minun mielestäni nämä ihmiset eivät nytkään äänestäneet keskustaa, ja päinvastoin Ollin kampanjan aikana korostettiin, että Olli Rehn on nimenomaan valitsijayhdistyksen ehdokas. Niin tai näin, Olli Rehniä äänestettiin mielestäni ennen kaikkea sen vuoksi, että hän on niin pätevä ja sopiva mies vaikkapa presidentin tehtävään. Eli katson, että kun Olli Rehn sai noin 50% enemmän ääniä kuin mitä keskusta on viime aikoina vaaleissa saanut, ne äänet annettiin nimenomaan Olli Rehnille, ei niitä keskustalle annettu. Toinen asia, mistä olen Annikan kanssa eri mieltä, on se, että hän jälleen kerran korosti, miten Suomen keskusta on tämmöinen keskivoima, se on täällä politiikan keskikentällä, kun ollaan yhä, taisi hän käyttää sanaa, ääripäistyvässä poliittisessa tilanteessa Suomessa. Minun mielestäni ei ole niin, että keskusta olisi jotenkin monopolinomaisesti tässä politiikan keskikentällä. Ei esimerkiksi kokoomus ole missään oikeassa laidassa, vaan kattaa laajasti tämän keskusta-oikeistolaisen poliittisen kentän. Ei myöskään esimerkiksi sosiaalidemokraatit ole missään vasemmassa laidassa, vaan ovat keskusta vasemmistolainen puolue. Totta kai mä ymmärrän sen, että taktisesti on keskustan kannalta edullista yrittää korostaa, että he ovat täällä keskikentällä, ovat tämmöinen keskivoima ja täällä jotenkin keskellä oleva sovitteleva poliittinen voima, mutta ei se näin ole. Eikä keskusta ollenkaan kaikissa asioissa ole politiikassa, sanoisiko vasemmiston ja oikeiston välillä missään keskikentällä. On paljon politiikan teemoja, vaikkapa nyt aluepolitiikka, jossa keskusta ei todellakaan edes omasta mielestään ole missään keskellä. Sitten niitä poliittisesti epäkorrekteja juttuja. Hyvä ystäväni Kimmo Sasi oli vuosikausia kansanedustajana
ja siihen aikaan hän oli eduskunnan tavoitelluin ukkomies. Kerran kuulin, kun kaksi eduskunnan naispuolista työntekijää, hyvin viehättäviä molemmat, keskustelivat ystävästäni Kimmosta. Toinen sanoi, että se sitten pukeutuu hyvin tuo Kimmosasi. Ja toinen sanoi siihen, niin ja niin nopeasti. No, tämähän oli pelkkä vitsi, senhän te tunnistitte tietysti siitä, kun tässä väitettiin, että Kimmosasi pukeutuu hyvin. Ja sitten toinen epäkorrekti juttu, joka kertoo vähän miesten ja naisten eroista. Ehkä tiedättekin, niin nuorempana lomailin tuolla Espanjan aurinkorannikolla Benalmádenassa, koska suosin Benalkuisia lomakohteita. No, vuosikausia sitten olin taas ollut siellä pari viikkoa lomalla, ja kun sitten tulin kotiin, niin vaimoni Hustru, mikäs hänen nimi muuten olikaan? Aivan oikein, Rahime, niin Rahime ei ollut lomastani kauhean ilahtunut. Niinpä hän lähtikin sitten parin päivän päästä illalla tyttökavereittensa kanssa ulos. Mutta hän tuli kotiin vasta seuraavana aamuna. Mä en ole mikään mustasukkainen mies, mutta päätin kuitenkin soittaa näille hänen tyttökavereilleen. Näitä naisia on siis 9, niin mä soitin 8 Rahimen lähimmälle kaverille. Ja kysyin, että hei, kun Rahime tuli vasta aamulla kotiin, niin oliko se sun luona yötä? Kaikki vastas, että ei ollut täällä. Yksi kertoi, että Rahimen kanssa nähtiin viimeksi pari viikkoa sitten Stokkan kellon alla, ja toinen kertoi, että oltiin Kampin kauppakeskuksessa kahvilla tuossa viikko sitten ja niin edelleen. Mutta kaikki sanoi, että ei se ollut täällä yötä. Aika outo juttu. No sitten eduskuntatyö alkoi tuossa syyskuun puolivälissä ja kiireet loppuivat. Ja mä lähdin sitten mun kavereiden kanssa kerran täysistunnon jälkeen liikenteeseen. Mentiin tietysti Storyvilleen ja sitten mentiin sieltä. Silloin oli Mikado ja sitten oli Marskin yökerho. Ja mä tulin vasta seuraavana aamuna kotiin. No, Rahime oli vähän ihmeissään ja se tuntee nämä mun kaverit hyvin, niitähän on 10. Ja siinä on tietysti siihen aikaan politiikassa oli toi Sauli Niinistö, sitten Kimmo Sasi luonnollisesti, sitten Häkämies, ei siis Jyri Häkämies, vaan hänen isovelensä Kari Häkämies, ja näitä nyt sitten oli Rauramo Anssia ja muita. Ja Rahime tunteena se soitti niille kaikille ja kysyi, että oliko Ben sun luona yötä viime yönä. Ja näistä 10 8 vastasi, että joo, täällä se oli. Ja 2 niistä, eli Sasi ja Häkämies, vastasi, että täällä se on vieläkin. Tällainen ero vähän kuvaa suhtautumista naisten ja miesten kohdalla. No niin, nyt tämä oli tämmöinen välijakso tässä Ben TV:ssä. Palataan politiikan asioihin taas viikon päästä. Moikka!